cha cha cha, eikä pelkääkään tätä maailmaa. Suomen kääriä jäi Liverpoolissa kakkoseksi, mutta sai kotimaassa mestarin vastaanoton. Viime yönä ratkenneet euroviisut tarjosivat todellisen jännitysnäytelmän. Laulukilpailu huipentui kello 2 aikoihin hermoja raastavaan Ruotsin lopullisten pisteiden julistamiseen. Suomi oli noussut hetkeä aiemmin johtopaikalle. Lopulta kansainvälisten raatien huippupisteellä alkukisaa johtanut Ruotsin Loreen nousi takaa kirineen Suomen ohi voittoon. Kolmanneksi tuli Israelin Noah Kirel. Ruotsi sai yhteensä 583 pistettä, Suomi 526. Vantaalainen kääriä, eli Jere Pöyhönen, ei peitellyt pettymystään. No totta kai rehellisesti saattoi vähän harmittaa, koska siis se mitä mä lähdin hakemaan oli voitto. Ja totta kai täytyy olla ylpeä tähän suoritukseen, että aika makea suoritus silleen suomenkielisellä biisillä. Mut totta kai on vähän surullinen fiilis, mutta tiedätkö, elämä jatkuu, ei tää niin vakavaa ja jatketaan elämää. Joutuu hetken vähän sisäistä tätä kaikkea silleen, että mä oon tosi huono häviäjä ja mä myönnän sen asian, että ehkä mä huomenna sit niinku ymmärrän paremmin. Now when you're sitting there, it's like you just like, yeah, everything is so serious. I hate the way I love you! It's like crazy. I love you too. Oh, sorry. Whenever those people, I'm like, I've lived this performance for 6 months. Like, it's been my whole life, basically, you know. Been exercising, you know, changed my diet, you know, just, you know, building this with my team. Like, it's but I love it. Kyseessä ei kuitenkaan ole himmeä hopea. Kääriä sai Euroviisuhistorian toiseksi parhaan yleisöpistemäärän, peräti 376 pistettä ja sai semifinaalissa ylivoimaisen äänisaaliin. Myös Liverpool Arenan yleisö piti yhteislaululla koko illan ajan esillä, kuka artisteista puhutteli viisukansaa parhaiten. Kääriän kiireet eivät vaikuta loppuvan Euroviisuihin. Artisti on jo varattu esiintymään suurelle osalle kesän isoja festivaaleja, joten Cha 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 ei ole soinut vielä viimeistä kertaa. Ja kääriä ehti jo takaisin kotisuomeen nyt illalla 7 aikoihin. Ja fani joukko otti hänet lentokentällä vastaan liki hurmoksellisesti. Mä tuun. Rahat on lopussa, mä tuun. En mä tätä yksin luonut. Mä tein vaan biisin yhdessä mun tuottajien kanssa ja Suomen kansa loi tämän kaiken muun. Et mulla oli bolerot ja mulla on pottatukka ollut jo 10 vuotta. Mulla on ollut pitkää tää. Ja Suomen kansa vaan rupesi rokkaa sitä ja kaikkea sitä tyyliä. Tuli kääret torttuu ja kaikenlaista tavaraa esille, niin en mä tätä luonut, että kyllä Suomen kansa teki ison osan tätä hommaa, että ne alkoi luomaan tätä villitystä ja ihan mahtavaa, tämä tuo kansaa yhteen ja mä toivoisin, että useamminkin olisi tällaista, vähän niin kuin Suomen maailmanmestaruusti, että sä hommat, Suomi voittaa, niin mennään torille, siellä ollaan kaikki yhdessä ja puhalletaan yhteen hiileen, tätä tarvitaan lisää. Kiitos. Ja Kaima on valinnut sääkuvaankin näköjään kääriä sävy. Euroviisujen finaalissa toiseksi sijoittunut kääriä on saanut Helsinki-Vantaalla sankarin vastaanoton. Kääriä oli eilisessä finaalissa ylivoimainen yleisön suosikki. Peräti 18 maata, eli puolet kaikista viisumaista, antoi kääriän kappaleelle täydet 12 pistettä yleisöäänissä. Helsinki-Vantaan tuloaula täyttyi illan suussa ääriään myöten, kun Suomen Euroviisu-edustajaa odotettiin kotiin. Moni faneista kertoi ensin pettyneensä kakkossiaan, mutta tänään kääriää juhlittiin kuin voittajaa. Voittajia tulee ja niitä menee, mutta ne, joita yleisö oikeasti rakastaa, niin ne jää historiaan. Mikä sai lähtemään? Mulla tuli niin paha mieli eilen siitä.
tää kun sen pettymyksestä, niin sit mä ajattelin, että mä haluun, että on paljon porukkaa ja kaikkea. Että näytetään silleen, että me ollaan ylpeitä siitä. Lopulta fanilauma sai haluamansa, kun sen sekaan saapui vantaalainen Jere Pöyhönen, joka keräsi viisuissa jättipotin yleisöääniä. Enemmän on kilpailun historiassa saanut vain Ukraina viime vuonna. Asiantuntijaraadit eivät kuitenkaan syttyneet ja voiton vei jo toista kertaa Ruotsin Loiin. Totta kai harmittaa. Kyllä mä olisin halunnut Loreenin voittaa. Et mitä sitä kieltämään, että kakkossia aina, kakkossia ja näin poispäin, mutta onnittelut Loreenille. Viisufinaalissa juontajat joutuivat useaan kertaan odottamaan, että cha-cha-chaata mylvivä yleisö rauhoittuu. Mä tykkään pienestä hämmennyksestä ja härdellyksestä ja toki siinä ei mitään pahaa kenellekään aiheutettu. Mutta ihan mahtavaa. Eurooppa sekaisin ja suomenkielisellä kappaleella toiseksi. Poikkeuksellinen temppu ja ilmiö. En mä tätä yksin luonut. Mä tein vaan biisin yhdessä mun tuottajien kanssa ja Suomen kansa loi tämän kaiken muun. Mä toivon, että tää tulee jatkoskin niin kuin tapahtuu. Oli asia mikä tahansa, että me kansa ollaan yhtä. Kiitos! Suomessa euroviisuvalvojaisia vietettiin ympäri maata. Turun Logomossa koolla oli satoja faneja. Euroviisuvoittoa haettiin, mutta tällä kertaa pisteet eivät aivan riittäneet voittoon asti. Mitä ajattelet Käärien sijoituksesta? No siis sanotaan, että suomenkielisellä biisillä, niin tämä on aivan niin kuin mieletöntä. Ja ilmeisesti parhaat bileet kuitenkin järjestettiin, että se on tietenkin tärkeintä. Kuinka paljon harmittaa, että voittoa ei nyt tullut? No tosi paljon tietenkin, mutta olihan tämä ehkä vähän arvattavissa, mutta ihan mieletön sijoitus kyllä silti. Logomo repesi liitoksistaan, kun Kääriä esitti kisakappaleensa. Mitä mieltä olit esityksestä? Ihan sairaan hyvä. Mikä Kääriästä teki mielestäsi niin hyvän Euroviisu-edustajan Suomelle? Hän oli tosi avoin ja hän oli tosi rehellinen. Fiilikset. Siis mä oon kuullut täältä nyt vierailijoilta kommentteja, he ovat olleet todella tyytyväisiä. Harmi jäätiin ihan hiukasti tappiolle tuohon rakkaalle naapurimaalle, mutta ei mitään. Siis kaikki kunnioitus myöskin Loreenia kohtaan. Hän on upea artisti ja ansaitsee kyllä voiton. Kääriä hulannutti niin nuoremmat kuin iäkkäämmätkin. Lentokentällä oli saapunut 94-vuotias Kääriä-fani Helja Hakosalo, joka sai halauksen itse tähdeltä. Videotilanteesta ja Hakosalon kommentit osoitteessa mtvuutiset.fi.